Haluatko sä päästä parempaan fyysiseen kuntoon? Oletko sä valmis tekemään asioita sen eteen? Jos sä vastasit kyllä, niin mun luoma Better by Day -ryhmävalmennushaaste on sun elämää mullistava. Tämä ryhmävalmennus tapahtuu erittäin helpon mobiiliaplikaation kautta. Eli tämä on erittäin helppokäyttöinen sovellus, jossa me treenataan joka ikinen päivä ja me tehdään joka ikinen päivä jotain meidän oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Me ei välttämättä treenata joka päivä kuntosalilla isolla painolla, koska meidän täytyy myöskin palautua. Mutta toisina päivinä me treenataan kuntosalilla isolla painolla, kasvattaen lihasmassaa, voimantuottoa, ja toisina päivinä me taas tehdään kotona mobilisoivia, kehoa huoltavia ja kehoa palauttavia harjoitteita. Eli joinakin päivinä meillä on palautumispäivä, jolloin me tehdään palauttavaa treenaamista. Kun taas toisina päivinä me tehdään intervalleja sekä kardioharjoitteita parantaaksemme ja kehittääksemme meidän kestävyyskuntoa. Me treenataan siis lihasmassaa, voimantuottoa, rasvan polttoa, liikkuvuutta, kestävyyttä sekä myöskin psyykkisiä harjoitteita, joilla sä voit parantaa sun elämää myöskin salin ulkopuolella. Better by Dayn idea on, että me tehdään joka päivä asioita, jotta me kehitytään joka ikinen päivä. Joka ikinen päivä me halutaan olla edellistä päivää kehittyneempi versio itsestämme. Monella eri tavalla, niin fyysisellä, psyykkisellä kuin myös henkisellä tasolla. Tervetuloa Better by Day -haasteeseen. Haasta itsesi 30 päivän ajan. Tämä valmennus ja applikaatio maksaa sinulle vain 1 euron päivässä. Elikkä jos sä et ole valmis laittamaan 1 euroa päivässä oman fyysisen, henkisen sekä psyykkisen hyvinvoinnin kehittämisen eteen, niin sitten mä en oikeastaan edes tiedä, mitä sulle kannattaisi kertoa. Tervetuloa meikäläisen ryhmävalmennukseen. Mulla on yli 15 vuoden kokemus. Mä olen entinen kilpakehorakentaja. Mä olen valmentanut tuhansia yksilöitä erittäin hyvään fyysiseen kuntoon. Mä haluan antaa tätä mun ammattitaitoa sinulle. Tule mukaan haastamaan itseäsi. Tervetuloa Better by Dayn -haasteeseen.